Välkomna. Julen i lilla ljuva doftar pepparkakor, apelsiner och nejlika. From my childhood, Christmas was always like a magic world. And the Kuninkalampi idea is to create this magic world. Mielellään tapaamme ystäviä, uusia ja vanhoja. Ja kaikki on tänne tervetulleita. Loviisan vanhan ajan joulukodit toivottavat tunnelmallista joulua. Loviisa traditionella julhem önskar stämningsfull jul.